You Malandrauha. Well, it's very nice to see you. On suuremoista nähdä teidät. And looks as if we haven't killed you yet. Näyttää siltä, että me olemme saaneet teitä hengiltä vielä. But I hope your heart is open and ready to receive the word from the Lord. Toivon, että sydämesi on avoin ja valmiina vastaanottamaan sanan Herralta. How many of you have been with us the last 3 days? Kuinka moni on ollut mukana 3 päivän aikana jo? Ah, amen. Well, I'm sorry about the others. Olen pahoillani toisten puolesta. And I can't go over the study because it's 1 10-day study. Enkä voi käydä uudelleen läpi aikaisempia päiviä, koska tämä on kaikkiaan 10 päivän raamattutuntiohjelma. But I'm so glad you're able to get the cassette. Mutta olen iloinen, että teillä on mahdollisuus saada näitä kasetteja. Because if you know what we've done the other 3 days, today will be much more meaningful. Sillä jos tiedätte, mitä olemme käyneet läpi aikaisempina 3 päivänä, niin tämä on tämä päivä paljon antoisampi. If you were with us yesterday, jos olit kanssamme eilen, we began a third section on the authority of the church. Aloitimme kolmannen kohdan tästä seurakunnan arvovallasta. And for the sake of those who are here for the first time, ja niiden tähden, jotka ovat nyt ensi kertaa mukana, we're not talking about authority in the church. Me emme puhu arvovallasta seurakunnassa. But the authority of the church together. Vaan seurakunnan yhteisestä arvovallasta. It's so important that we're bound together in the spirit. On niin tärkeää, että olemme aivan kuin sidotut yhteen hengessä. And as I said 2 days ago. Ja niin kuin pari päivää sitten sanoin. That we have different denominations, I don't think that's the problem. Se, että meillä on eri uskon suuntia, en usko, että se on ongelma. The problem is the denominational spirit. Ongelma on uskon suunta keskeinen henki. And may God kill it stone dead in Kouvola. Jumala ottakoon sen aivan kertakaikkiaan hengiltä Kouvolassa. I've noticed something about God. Olen pannut merkille jotain Jumalasta. God meets with his people however they are constituted. Jumala kohtaa kansansa miten tahansa he ovatkin sitten organisoituneet. That's because he doesn't recognize their constitution. Se johtuu siitä, että hän ei huomioi heidän erilaisia järjestelmiään. Ylistys Herralle. But he recognizes his people. Mutta hän huomaa ja huomioi oman kansan. And it's time that we recognize each other. Ja on aika meidän myöskin huomioida ja tunnustaa toinen toisemme. And if we differ on a few doctrines, doesn't matter. Ja jos meillä on eri mieltä joissakin opeissa, niin ei se niin ratkaisevaa ole. You don't have to give up what you believe. Ei sun tarvitse luopua siitä, mihin uskot. But we do need to give up prejudice. Mutta meidän täytyy toki luopua ennakkoluuloista. And get the spirit of division out of our hearts. Ja poistaa tuollainen jakava henki sydämestämme. You know what the basis for Christian fellowship is? Tiedätkö, mikä on kristittyjen yhteyden perustus? You'll find it in 1 John 1 verse 3. Ensimmäisen Johanneksen kirjeen 1:3. Truly, our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. Meillä on yhteys isän kanssa ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. And that's what I look for. Ja tätä minä etsin. A few days ago when I was in Tokyo. Joku päivä sitten, kun olin Tokiossa. I had to live for 3 days in a Catholic monastery. Minä jouduin asumaan 3 päivää katolisessa luostarissa. Kiitos Herralle. I've never done such a thing in my life before. En ole koskaan elämässäni sellaista kokenut. But in I went. Menin sinne luostariin. And of course I got a key for the door. Tietysti minulle annettiin oven avain. No women allowed through that door. Ja naisia ei siitä ovesta koskaan päästetä. Ylistys Herralle. But anteeksi. It was a place of great peace, of course. Se oli tietysti suuren rauhan paikka. But I went inside and I looked at all these priests. Minä menin sisälle ja katselin kaikkia näitä pappeja. And many of them don't believe what I believe. Ja monet eivät usko sitä, mitä minä uskon. But I looked for something. Mutta minä etsin jotakin. And I saw it. Ja näin sen. About half of them had been born again and baptized in the Holy Ghost. Toinen puoli heistä oli uudesti syntyneitä ja pyhällä hengellä kastettuja. And we had a unity. Ja meillä oli yhteys. But the others were not. Mutta ne toiset eivät olleet sitä. And they didn't even have a proper unity with their own people. Eikä he eivät edes kunnollista yhteyttä oman väkeensä kanssa. Our unity is not in the Holy Spirit. Ei meidän yhteytemme ole pyhässä hengessä. But the unity of the Spirit is in the Father and in his Son Jesus Christ. Vaan tämä pyhän hengen yhteys on isässä ja hänen pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa. Amen. Okay. Now we were in Matthew chapter 16 yesterday. Olimme eilen Matteuksen 16. And we're talking about binding and forgiving. Ja siinä puhutaan sitomisesta ja päästämisestä. And the Lord says whatever you bind on the earth will be bound in heaven. Ja Herra sanoo, että mitä ikinä te sidotte maan päällä, se oleva sidottu taivaan. So when we went home yesterday, we had come to this place. Kun eilen lähdimme kotiin, olimme tulleet tälle kohtaa. That
Heaven will not bind until we bind it on the earth. Että taivas ei sido ennen kuin me ensin sidomme sen asian maan päälle. But I tried to show you we can't bind anything until we have direction from heaven. Mutta minä yritin myöskin osoittaa, että me emme voi sitoa mitään, ellemme saa siihen ohjeita ylhäältä. But what a privilege and responsibility. Mutta mikä etuoikeus ja vastuu. That God so works with his people. Että Jumala niin toimii kansansa kanssa. And remember where this is springing from. Ja muista, mistä tämä saa alkunsa. It's the reason for the great commission. Siinä on syy suureen lähetyskäskyyn. Go ye therefore. Menkää sen tähden. Wherefore? Minkä tähden? Because all power is given unto me in heaven and in earth. Koska kaikki valta on annettu minulle taivaassa ja maan päällä. As I told you yesterday. Niin kuin eilen kerroin. All his power is displayed in heaven because his will is done. Kaikki hänen valtansa käy ilmi taivaassa, koska siellä tehdään hänen tahtonsa. So if we want to know his power in the earth. Jos haluamme kokea hänen voimansa valtansa maan päällä. We must discover his will first. Meidän täytyy ensiksi saada selville hänen tahtonsa. Then intercede until he says yes. Ja sitten olla rukouksessa, kunnes hän sanoo kyllä. And when the amen comes, we decree it in faith. Ja kun amen tulee, silloin me julistamme sen sanan uskossa. And his will gets done in the earth. Ja niin hänen tahtonsa tapahtuu maan päällä. Well, that isn't the only part. Tämä ei ole ainoa osa. Will you go to Matthew 18, verse 18? Mennään Matteuksen 18, jae 18. And this is a very beautiful scripture beginning at verse 15. Aloitamme jakeesta 15. Kaunis sanankohta. Remember the subject is the authority of the church. Ja muistakaa, aiheemme on seurakunnan arvovalta. We are his body. Me olemme hänen ruumiin. No priest is the body. Ei kukaan pappi ole se ruumi. No member is the body. Eikä kukaan jäsen yksin ole se ruumi. We are the body. Me yhdessä olemme hänen ruumiinsa. And it says what to do if something wrong between two brothers. Ja tässä sanotaan, mitä pitää tehdä, jos veljen välillä on jotakin. First go alone. Ensiksi mene yksin. Then take two or three witnesses. Sitten ota kaksi tai kolme todistajaa mukaan. If he won't hear, take it to the whole of the church. Jos hän ei sittenkään kuule, vie asia koko seurakunnalle. So you see where the final authority is, don't you? Näet siis, missä lopullinen arvovalta on. And then it says if he won't hear the church. Ja sitten sanotaan, jos hän ei seurakuntaakaan kuule. Not if he won't hear you. Ei, että jos hän ei sinua kuule. Not if he won't hear the witnesses. Tai jos hän ei kuule näitä todistajia. They are not the final authority. Heillä tulee lopullinen päättävä arvovalta. But if he won't hear the church. Mutta jos hän ei seurakuntaa kuule. Then let him be to you like a publican. Niin olkoon sitten sinulle kuin publikaani. And what do you do with publicans? Ja mitä publikaaneille tehdään? You try and win a publican to Christ. Me yritämme voittaa publikaanin Kristukselle. And let's get that attitude right before us. Omistakaamme tämä asenne edessämme. But it's at the conclusion of that he says in verse 18. Mutta sen lopussa sanoo jakeessa 18. Whatever you bind on the earth shall be bound in heaven. Kaikki minkä te sidotte maan päällä on oleva sidottu taivaan. Whatever you loose on the earth shall be loosed in heaven. Ja minkä te päästätte maan päällä on oleva päästetty taivaan. Now that is linked with John 20 in verse 23. Tämä liittyy Johanneksen 20. luvun jakeeseen 23. Where the Lord breathed into them and they received the Holy Ghost. Missä Herra oli puhaltanut heidän päällensä ja he vastaanottivat pyhän hengen. The first thing he says. Ensimmäinen asia, minkä hän sanoo. Whoever sins you remit, they are remitted unto them. Joiden synnit te anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. But whose sins you retain, they are retained. Mutta joiden synnit te pidätätte, niille ne ovat pidätetyt. Do you see how big the authority of the church is? Näetkö, mitenkä suuri on seurakunnan arvovalta? If you want to see that working out in practice. Jos haluat nähdä tämän käytännössä. Have a look at 2 Corinthians. Katso toista korintolaiskirjettä. And chapter 2. Toista lukua. And verse 10. Kymmenes jae. It's a very interesting statement this by Paul. Tämä on Paavalilta hyvin mielenkiintoinen sana. Now, I think we should make a difference here. Ja minusta meidän pitäisi tehdä tässä ero. This does not mean, friends, tämä ei merkitse sitä, ystävät, that we should start confession booths for the forgiveness of sins. Että meidän pitäisi järjestää sellaisia tunnustuskoppeja syntien tunnustamista varten. But there is something that has to do with the church. Mutta tässä on jotain, mikä liittyy seurakuntaan. Here's a man who sinned against the whole of the church. Tässä on henkilö, joka on tehnyt koko seurakuntaa vastaan syntiä. And Paul writes to the Corinthians and says, ja Paavali kirjoittaa korintolaisille ja sanoo, to whom you forgive anything, I forgive also. Kenelle te jotakin anteeksi annatte, sille minäkin. For if I forgive anything to whom I forgave it, for your sakes I do it in the person of Christ. Sillä mitä minä olen anteeksi antanut, jos minulla on ollut jotakin anteeksi annettavaa, sen olen anteeksi antanut teidän tähtenne Kristuksen kasvojen edessä. Reason?
syy. So that Satan doesn't get an advantage over us. Ettei saatana pääsisi meistä voitolle. Now, what is he talking about? Mistä hän oikein puhuu? Well, you see, there is authority in the church to forgive. Näet, että seurakunnalla on arvovalta antaa anteeksi. And if the church doesn't forgive, heaven won't forgive. Jos seurakunta ei anna anteeksi, ei taivaskaan. But if the church forgives, heaven will forgive. Mutta jos seurakunta antaa anteeksi, niin taivaskin. Let me explain. Minäpä selitän. I have a friend in the middle of England. Minulla on ystävä siellä Keski-Englannissa. And he has a very big church. Hänellä on hyvin suuri seurakunta. But before him was another pastor. Ennen häntä siellä oli toinen pastori. And this pastor was a bit of a strong and a bitter kind of a fellow. Tämä pastori oli voimakas ja katkera tyyppi. He had a bit of a strange idea of right and wrong. Hänellä oli hiukan outo käsitys siitä, mikä oli oikein ja väärin. While he was there, they built a new building. Ja siellä ollessaan he rakensivat uuden kirkon. And through him, somebody gave a gift of chairs to the church. Ja hänen kauttaan joku lahjoitti penkit kirkkoon. Well, he got into trouble with his church after a while. Hän joutui jälkeenpäin vaikeuksiin tämän seurakuntansa kanssa. So he resigned and left the church. Niin hän irtisanoutui ja lähti siitä seurakunnasta. This is the pastor. Pastori. So he took all these chairs with him. Ja otti kaikki penkit mukaansa. Suuremoinen. Se vaan häälit, eli hyvä. Se oli ihanaa, vai mitä? So there goes the pastor with the chair. Siellä pastori menee tuolit mukanaan. And the church, what could they do? Mitä seurakunta saattoi tehdä? Well, they only had half the chairs. Heillä oli vain toinen puoli tuolia. So they had to get some new chairs. He joutuivat ostamaan uusia. But the pastor's gone with the chairs. Mutta pastori meni omineen. Unrighteously. Väärin. So God began to put his hand on him. Niin Jumala pani kätensä sen pastorin päälle. And two or three years went by. Pari kolme vuotta kului. And now he's lying sick to death in hospital. Ja sitten hän makaa kuoleman sairaana sairaalassa. And of course his friends are praying for him. Tietysti ystävät rukoilevat hänen puolestaan. There was no answer from heaven. Mutta taivas ei vastaa. Until the man asked God. Kunnes mies kysyy Jumalalta. Lord, why am I lying here? Herra, miksi minä tässä makaan? Are you trying to say something to me? Yritätkö sanoa minulle jotain? And the Lord said yes. Ja Herra sanoi, että kyllä. Those chairs you stole. Ne tuolit, mitkä sinä varastit. Huh? The chairs I stole. Tuolit, jotka varastin. He couldn't see it. Hän ei kyennyt näkemään sitä. Yes, the chairs you stole. Kyllä, ne penkit, jotka tuolit, mitkä sinä varastit. So he got hold of the hospital authorities. Niin hän otti yhteyden sairaalan johtohenkilöihin. He asked permission to go at once. Pyysi lupaa lähteä heti. It was Sunday morning. Oli sunnuntai aamu. The church had just started to meet together to worship. Seurakunta oli juuri kokoontunut yhteen. He took a taxi right to the church. Hän ajoi taksilla suoraan sinne kirkkoon. He was still in his pajamas and dressing gown. Hän oli vielä pyjamassaan ja aamutakissa. Looking like death. Näytti kuin kuolemalta. And the service had just begun. Kokous oli juuri alkanut. And there he stood at the door of the church. Siellä hän seisoo ovella. And my friend, the pastor, suddenly understood. Minun ystäväni pastori yhtäkkiä ymmärsi. He could see what was happening. Hän näki, mitä oli tapahtumassa. So he said, come in, brother. Hän sanoi, tule sisään, veli. And the poor man came in. Ja mies parka tulee sisään. And he stood down at the front. Ja seisoo siellä edessä. And my friend said, well, is there something you want to say, brother? Ja ystäväni sanoi, haluaisitko sanoa jotain? He said, yes, there is. Kyllä. I want to humble myself. Haluan nöyryyttää itseni. And I want to ask your forgiveness because I stole the chairs. Ja haluan pyytää teiltä anteeksi, koska varastin ne tuolit. And the whole church forgave him immediately. Ja koko seurakunta heti antoi anteeksi. Yes, we forgive you, brother. Kyllä, annamme anteeksi. And immediately the church forgave him. Välittömästi seurakunta antoi anteeksi. My friend got the signal from heaven. Silloin ystäväni sai merkin taivaasta. Heal him. Paranna hänet. So he put his hand on him and prayed. Hän pani kätensä hänen päälleen ja rukoili. And the man was healed at once. Ja mies parantui heti siinä. Kiitos Herralle. And what you forgive, heaven will forgive. Mitä sinä annat anteeksi, sen taivaskin antaa. But you see the authority of the church, friends. Mutta näet seurakunnan arvovallan. And that's why we have to be careful how we use our authority. Sen tähden meidän tulee varoa, kuinka käytämme arvovaltaamme. Just one thing that I'd like to make clear. Yhden asian haluaisin tehdä selväksi. You know, we use little phrases as if they are magic. Me käytämme pieniä sanontoja, fraaseja, niin kuin ne olisivat jotakin taikavoimaa. One of those phrases is, in Jesus' name. Eräs tällainen sanonta on Jeesuksen nimessä. Now, be careful how you use that. Varo, miten käytät sitä. Because if you lay hand on somebody in Jesus' name, jos sinä panet kädet jonkun päälle Jeesuksen nimessä, that means you must have his authority before you do it. Se merkitsee, että sinulla täytyy olla häneltä valta siihen ennen kuin sen teet. Eikö niin? Kyllä.
If you go laying hands on people in Jesus' name without his authority, jos sä menet panemaan käsiä ihmisten päälle ilman hänen arvovaltaansa, you can expect some trouble. Voit odottaa vaikeuksia. I think of a very dear friend of mine. Ajattelen erästä rakasta ystävääni. Somebody rang him up. Joku soitti hänelle. Please come and help me. Tule auttamaan. I have such terrible depression. Minulla on niin kauhea depressio, masennus. I will come, he said. Minä tulen, hän sanoi. And he took with him a young man. Hän otti mukaansa nuoren miehen. Now my friend had an anointing from God. Ystävälläni oli Jumalan voitelun. But the young man did not. Mutta tällä nuorella miehellä ei. They went along together. He menivät yhdessä. They spoke with a man. Puhuivat tuon miehen kanssa. They prayed with him. Rukoilivat hänen puolestaan. He laid his hand on him. Pani kätensä hänen päälleen. Said to the young man, come along. Sanoi nuorelle miehelle, tule sinäkin. So they both laid their hand on him. He molemmat panivat kätensä tämän sairaan päälle. And the man was loosed from his depression. Ja mies vapautui depressiosta. Kiitos Herralle. And they were Methodists. He olivat metodisteja. Hallelujah. And but a week later, viikkoa myöhemmin, my friend phoned me up. Ystäväni soitti minulle. And he said, I don't understand. Hän sanoi, minä en ymmärrä. Because my friend that I took with me, he has the depression now. Se nuori ystäväni, joka otin mukaan, hänellä on nyt se depressio. The other fellow is free, but he's got it. Toinen on vapaa, mutta tällä se nyt on. I said, brother, it's your fault. Sanoin veljeni, se on sinun virheesi. He said, what do you mean? Mitä tarkoitat? I said, you have authority to act. Sanoi, sinulla on valta toimia. But your friend had no authority. Mutta ystävälläsi ei ollut valtaa. And you brought him into a place of authority he had no place to come. Ja sinä veit hänet arvallan paikalle, mihin hänellä ei ollut asiaa. He said, what shall I do? Hän sanoi, mitä minä teen? I said, you better both repent and God will loose him. Parempi, että molemmat teette parannusta ja Jumala vapauttaa. And they did, and God loosed them. Niin he tekivät ja Jumala vapautti heidät. But you be careful, friends. Mutta varo, ystävän. When you, in Jesus' name. Kun sanot Jeesuksen nimessä. Jeesus, Herra. Listen, friends. Kuule, ystävä. If I came along with a little present, jos minä tulisin pienen lahjan kanssa, then I said to brother Jouko, sanoisin Jouko-veljelle, here is something in the name of President Kekkonen. Tässä on jotain presidentti Kekkosen nimessä. Now before I can do that, I must have Kekkonen's authority. Ennen kuin voin näin tehdä, minä tarvitsen siihen Kekkosen arvovallan. If I just do it because I love Kekkonen very much, jos minä teen sen vain sen tähden, että kovasti rakastan Kekkosta, I'm a liar. Minä olen valehtelija. Kekkonen didn't give me authority. Ei hän ole antanut minulle valtaa. But if it did come from Kekkonen. Mutta jos se tuli häneltä. And if he did say, ja jos hän sanoi. Clarkilaista, give it to Neulaista. Clark, antakaa se Neulaselle. And I bring it along to him in the name of Kekkonen. Minä toisin hänelle sitten Kekkosen nimissä. What's he going to do? Mitä hän tekisi? He'll go around and say. Hän kulkisi ympäriinsä ja sanoisi. Look what Kekkonen gave me. Katsokaa mitä Kekkonen antoi minulle. He won't say, look what Clark gave me. Ei hän sano, katsokaa mitä Clark antoi. Aha. Well now understand, friend. Ymmärtäkää siis, ystävät. And even when you pray. Ja kun rukoilet. You be careful what you say when you pray. Varo mitä sanot rukoillessa. You know some people every time they pray. Jotkut ihmiset aina kun he rukoilevat. They always end by saying in Jesus name. Aina päättävät sanoen Jeesuksen nimessä. And I think it has become a kind of magic phrase. Ja minusta siitä on tullut tuollainen taikavoimainen fraasi. Others do it, I'd better do it. Toiset tekevät niin parasta kai minunkin. Ei, ystävät. Let me tell you what happens in heaven. Minäpä kerron, mitä taivaassa tapahtuu. Well, this is the way I see it happening in heaven. Minä ainakin näin sen tapahtuvan. Here you are and you are praying for something on the earth. Sinä rukoilet täällä jonkun asian tähden maan päällä. And you are in need. Olet hädässä. So you are praying, Lord, send me 100 markka. Rukoilet, Herra, lähetä minulle 100 markkaa. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. So the prayer goes up to heaven. Rukous nousee taivaaseen. And the recording angel hands it to the father. Ja sihteeri enkeli antaa sen isälle. 100 marka in Jesus' name. 100 markkaa Jeesuksen nimessä. So the father says to Jesus. Isä sanoo Jeesukselle. Did you give him authority to ask for 100 marka? Annoitko sinä hänelle vallan pyytää 100 markkaa? No. Ei. You didn't. Et antanut. He just told me you give him authority. Hän juuri kertoi minulle, että sinä annoit hänelle vallan. The things come up in your name. Tämähän on esitetty sinun nimestäsi. Well, I never told him, Father. En minä käskenyt sitä, isä. Have you been telling him anything? Olettohan puhunut mitään hänelle? Yes, I've been trying to show him he doesn't need 100. Olen yrittänyt osoittaa hänelle, että hän ei tarvitse 100 markkaa. 50 is enough for that. 50 riittää siihen. But he wants 100. Mutta hän haluaa 100. Ah, you didn't tell him for this. Sinä et siis käskenyt hänen tätä tehdä. No, Father. Ei, isä. Angel? Enkeli. Cancel that prayer. Poista se rukous. Until they bring up the right thing. Kunnes sen tuo esille oikean asian. Hallelujah. So there you pray. Siinä sinä rukoilet. Oi, Herra. Oi.
make it 80? Sopisiko 80? Ei. 70, Lord. 70, Herra. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Now you're still lying, you see. Edelleenkin valehtelet, katso. When the Lord's trying to tell you 50. Kun Herra koko ajan yrittää sanoa, että se on 50. Or maybe 500. Taikka 500. Yes, if you're going to pray something in Jesus' name. Jos ajat rukoilla jotakin Jeesuksen nimessä. Then you must have the will of the Lord Jesus. Sä tarvitset siihen Herran Jeesuksen tahdon. Uh-huh. Do you understand? Ymmärrätkö? Otherwise all our prayers are like a lot of lies to heaven. Muutoin kaikki meidän rukouksemme on niin kuin suuri määrä valheita vain. No wonder so many prayers are not answered. Ei ole ihme, että niin moni rukouksin ei tule vastausta. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Father says, Isä sanoo, Jeesus. Did you say that? Sanoitko sinä näin? No. Ei. Cancel it. Poistakaa se. These liars in the church. Nämä valehtelijat seurakunnassa. Oi voi. But you know when you know the Lord's mind. Mutta kun sinä tiedät Herran mielen. When you know that you're praying the same thing as Jesus is praying. Tiedät, että rukoilet sitä samaa mitä Jeesuskin. Because he's there to intercede. Sillä hän on siellä esirukoilijana. Then you can ask Father in Jesus' name. Silloin voit sanoa Isä Jeesuksen nimessä. Aha. Jesus, did you tell him to pray this? Jeesus, käskitkö sinä hänen rukoilla näin? Yes, Father. Kyllä, Isä. I will not refuse you, my son. Poikani, sinua minä en kiellä. Angel, give it to him. Enkeli, anna se hänelle. Kiitos, Herra. And the prayer is answered. Rukous saa vastauksen. Well, that's the way I see it. Näin minä sen näen. Because that's the way I've experienced it. Sillä näin olen myöskin sen kokenut. Well, now, this matter of binding and forgiving. Tämä sitomisen ja anteeksi antamisen asia. What is the evidence? Mikä on todiste? Will you go to Matthew chapter 9? Matteuksen 9. lukuun. We referred to the scripture last evening. Eilen illalla viittasin tähän Raamatun kohtaan. You remember the fellow who came through the roof? Muistat, kysymys on henkilöstä, joka laskettiin katon läpi. And the Lord said, which is easier to say your sins are forgiven or to say arise and walk? Ja Herra sanoi, kumpiko on helpompaa sanoa, kun syntisi annetaan anteeksi vai nouse ja käy? Look at verse 6. Katsokaa jaetta 6. And just remember that general authority of the church. Ja muistakaa nyt tästä seurakunnan yleinen arvovalta. As the Father sent me, so send I you. Niin kuin Isä lähetti minut, niin lähetän minäkin teidät. He said to these people. Hän sanoi näille ihmisille. So that you may know the Son of Man has power on earth to forgive sins. Tietääksenne, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi. Then he said to the sick of the palsy. Hän sanoi tuolle sairaalle. Arise, take up your beds and go to your house. Nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Did you see what that's saying? Näetkö mitä se sanoo? The evidence that sin is forgiven is that the man is healed. Todiste siitä, että synti on anteeksi annettu, on siinä, että mies parantui. Now I said something last night you may not have noticed. Sanoin jotain eilen illalla, mitä et kenties huomioinut. Though I said it twice. Vaikka sanoinkin sen kahdesti. Not all sickness is because of sin. Ei kaikki sairaus ole synnin tähden. And not all sin makes you sick. Eikä kaikki synti tee sinua sairaaksi. But where someone is sick because of their sin. Mutta siellä, missä joku on synnin tähden sairas. Like the pastor who stole the chair. Niin kuin se pastori, joka varasti ne tuolit. The evidence that he's forgiven is that he's healed. Todiste hänen anteeksi antaa. Saamisestaan on se, että hän paranee. Hallelujah. This is our authority. Tässä on meidän arvovaltamme. Oi voi. So you better know what you're saying, hadn't you? Se on parasta siis tietää, mitä sanot. You don't tell people they're sick because they've sinned unless you know it. Eikä sinun soi mennä sanomaan ihmiselle, että hän on sairas synnin tähden, ellei varmaan tiedä sitä. And sometimes the only one who knows it is the Holy Ghost. Ja joskus ainoa, joka sen tietää, on Pyhä Henki. Let me tell you about a friend of mine who's a pastor. Kerron erästä ystävästäni, joka on pastori. A man who was sick for many years came to him. Eräs mies, joka oli sairastunut monta vuotta, tuli hänen luokseen. And he said, pastor, will you please pray for me to be healed? Hän sanoi, pastori, rukoilisitteko puolestani, että parantuisin. But my friend sensed something uneasy in his heart. Mutta minun ystäväni tunsi sydämessään epämukavuutta. And you do well to listen to that voice. Ja sinä teet hyvin, jos kuuntelet sitä sisäistä ääntä. It doesn't say anything, but you know something's not right. Ei sieltä kuulu mitään, mutta sinä tiedät, että asiat eivät ole kohdallaan. You know, when God is there, the thing is right. Kun Jumala on läsnä, asiat ovat kohdallaan. When the devil's messing around, you can't find it, but you know it's wrong. Ja kun paholainen sotkee asioita, me emme ole aina selvillä, mutta me tiedämme, jossakin on vikaa. So my friend said to him. Ystäväni sanoi hänelle. Is this the first time you're being prayed for? Onko tämä ensi kerta, kun puolestasi rukoillaan? Have others of God's servants prayed for you? Ovatko muut Jumalan palvelijat rukoilleet puolestasi? Oh yes. Many prayed for me. Monet.
All the best preachers prayed for me. Kaikki parhaat saaneet ovat rukoilleet minun puolestani. They had a big pedigree like a special dog, you know. Yes, all the nuns of the family, you know. Hän oli tuollainen oikein niin kuin sukutaulu niin kuin erikoisella koiralla näitä. All the big preachers prayed for him. Kaikki suursaamejat olivat rukoilleet hänen puolestaan. And he said, you've not been healed? Etkä ole parantunut. No, he said. Ei. My friend said, well, all right, brother. Ystäväni sanoi, hyvä on, veljeni. You don't want me to make a fool of myself, do you? Et kai halua, että minä tässä asettaisin itseni naurunalaiseksi. If God wouldn't hear their praise, not hearing mine. Jos Jumala ei kuullut heidän rukouksia, niin hän kuule minunkaan. We better find out what's the matter. Meidän on parasta löytää, missä on syy. So he said, why are you sick? Hän sanoi, miksi olet sairas? Well, I don't know. En minä tiedä. Well, he said, we better ask the head of the church. Kysytäänpä seurakunnan päältä. So they prayed. He rukoilivat. Lord, why is this man sick? Miksi tämä mies on sairas? Why is he not healed? Miksi hän ei ole tullut terveeksi? The preachers prayed for him and nothing happened. Saaneat ovat rukoilleet hänen puolestaan ja mitään ei ole tapahtunut. What's the matter, Lord? Mikä on vikana, Herra? One word came from God to my friend. Ystäväni sai yhden sanan Herralta. And so he said to the man. Ja hän sanoi tuolle miehelle. Brother, listen. Kuule, veli, kuuntele. God shows me the reason for your sickness is unconfessed. Jumala näyttää minulle, että sinun sairautesi syy on tunnustamaton synti. What have you done? Mitä olet tehnyt? Bring it out, brother. Tuo se esiin, veli. So that you can be healed. Jotta voit parantua. The man said, no, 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 there's nothing. Mies sanoi, että ei sillä mitään ole. Brother, he said, God isn't a liar. Veli hän sanoi, ei Jumala valehtele. Bring it out. Tuo se esiin. No, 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 there's nothing. Ei sillä mitään ole. So my friend just looked to the Lord. You know? Ystäväni katsoi Herraan. And God gave him the first word. Ja Jumala antoi hänelle ensimmäisen sanan. And so he said to the man. Ja hän sanoi tuolle miehelle. Haven't you been in adultery with a 25-year-old woman? Etkö ole harjoittanut haurioita 25-vuotiaan naisen kanssa? And so the man went very red. Ja hän sanoi, että mies meni aivan punaiseksi. And said, yes, I have. Kyllä. Well, he said, confess it. Hän sanoi, tunnusta se. Get it out so that you can be healed. Ota se pois sisimmästä, että paranet. So the man got on his knees. Mies kävi polvilleen. And confessed his sin. Ja tunnusti syntinsä. There was another pastor there. Siinä oli toinenkin pastori läsnä. And he said, hallelujah, now let's pray. Hän sanoi, halleluja, rukoilla yhtymään veljen puolesta. But my friend knocked his hands away. Mutta ystäväni työnsi tämän kädet syrjään. He said, not yet. Sanoi, ei vielä. There's more sin there yet. Täällä on vielä syntiä. Come along, brother. Ole hyvä, veli, nyt. Bring the rest of it out. Tuo loppukin ulos. Said, there is no more. Hän sanoi, että ei ole muuta. He said, yes, there is. Hän sanoi, kyllä, siellä on. Bring it out, brother. Tuo se esiin, veli. So that you can be healed. Jotta voit parantua. There's nothing I ei ole mitään, minä sanon. My friend looked back to the head of the church. Ystäväni katsoi jälleen seurakunnan pään puoleen. And the Lord showed him. Ja Herra näytti. And he said, listen, brother. Ja hän sanoi, kuule, veljeni. Haven't you also been in adultery with a middle-aged woman? Etkö ole ollut myöskin haureudessa keski-ikäisen naisen kanssa? Isn't her name that? Eikö hänen nimensä ole se? Isn't her address that? Eikö hänen osoitteensa ole tämä? The man had no way of knowing except from God. Ja oli selvää, että tämä ei henkilö voinut tietää muuta kuin Jumalalta tämän asian. So the man went as white as a sheet. Hän sanoi, että siinä vaiheessa mies meni valkoiseksi kuin lakana. Fell on his face on the floor. Lankesi kasvoille lattialle. And emptied everything out of his heart. Ja tyhjensi kaiken sydämestään. Then my friend got the order from heaven. Ja sitten ystäväni sai taivaasta vallan. So they laid their hands on him. Panivat kädet hänen päälleen. And he was healed. Ja hän parantui. Kiitos Herralle. Yes, the church has great authority. Seurakunnalla on suuri arvovalta. When the church acts with heaven. Kun seurakunta toimii taivaan kanssa. But notice. Mutta huomaa. Heaven will not bind it till we bind it. Taivas ei sido ennen kuin me sidomme. Whether it's a personal matter, olkoon se henkilökohtainen asia, a church matter, tai seurakunta-asia, a national matter, tai kansallinen asia, a world matter, tai maailmanlaajuinen, it doesn't matter how big the thing is. Ei sillä väliä, kuinka suuri se asia on. And when we bind it with God's authority, God binds mutta it without authority. Me sidomme sen Jumalan arvovalla, niin hän sitoo sen myöskin. And because he's given us our own will in this world, ja koska hän on antanut meille oman tahdon tässä maailmassa, he depends on us.
to bind it. Hän on riippuvainen meistä, että se tulee sidotuksi. What a mystery that God works this way, but he does. Mikä mysteeri on tämä, että Jumala näin toimii ja kuitenkin hän niin tekee. That's the way it works. Näin se tapahtuu. So this tells you something, doesn't it? Tämä kertoo jotain, eikö niin? If the church will use its authority, jos seurakunta käyttää arvovaltaansa, the church must be at the prayer meetings. Niin seurakunnan täytyy olla rukouskokouksissa. Because that's where you hear from God. Sillä siellähän me kuulemme, mitä Jumala puhuu. These things don't happen in the preaching meetings. Eivät nämä asiat tapahdu saarnatilaisuuksissa. And I get angry, friends. Ja minä tulen vihaiseksi. But not as angry as God gets. Mutta en vielä niin vihaiseksi kuin Jumala. Have a preaching meeting, everybody's there. Kun pidetään saarnatilaisuus, niin kaikki on siellä. Why? Miksi? Because they're looking for a preacher. Koska he etsivät saarnaajaa. But have a prayer meeting. Mutta pidetäänpä rukouskokous. Ei kiitos. They're all busy with all sorts of things. Kaikenlaista muuta kiirettä löytyy. If we understood our real authority. Jos me ymmärtäisimme todellisen arvovaltamme. The big crowd would be at the prayer meeting. Niin se suuri joukko löytyisi rukouskokouksesta. Listen. Kuulehan. A man said in England. Eräs mies sanoi Englannissa. If you want to know how popular the church is. Jos haluat tietää, miten suosittu seurakunta on. See who goes to the church on Sunday morning. Niin katso, ketkä menevät kirkkoon sunnuntai aamuisin. If you want to know how popular the preacher is. Jos haluat tietää, miten suosittu saarnaaja on. See who goes to the meeting Sunday evening. Katso, ketkä menevät kirkkoon sunnuntai iltana. And if you want to know how popular Jesus is. Jos haluat tietää, kuinka suosittu Jeesus on. See who goes to the prayer meeting. Katso, ketkä menevät rukouskokoukseen. And friends, we've got to understand something. Ystävät, meidän tulee ymmärtää jotakin. And I believe God is calling for a big repentance. Ja uskon, että Jumala kutsuu meitä tosi parannukseen. You remember what happened when Jesus was here? Muistat, mitä tapahtui, kun Jeesus oli täällä? They were selling the animals in the church. Eläimiä myytiin siellä kirkossa. And he drove them out. Ja hän ajoi myyjät ulos. And he said to them. Ja sanoi heille. You've turned the house of prayer into a house of business. Te olette muuttaneet rukoushuoneen liiketaloksi. I wonder what Jesus would do if he came now. Mitä hän Jeesus nyt tekisi? I think he would do the same. Luulen, että hän tekisi samoin. And he would say to us. Sanoisi meille. You've made the house of prayer a house of preaching. Te olette tehneet rukoushuoneen saarnahuoneeksi. That's right, friends. And preaching is first. Ja saarna on etusijalla. Isn't it strange? Eikö ole outoa? That in 1858 and 1859. Että 1858 ja 59. The most significant revival of history came to the church. Historian merkittävin herätys tuli seurakuntaan. And there wasn't one preacher. Eikä ollut yhtään saarnaajaa. Ylistys Herralle. It was prayer meetings everywhere. Se oli vain rukouskokouksia kaikkialla. All over America, Britain and other countries. Kautta Amerikan ja Englannin ja muualla. No preachers. Ei saarnaajia. Just the head of the church doing the talking. Vain seurakunnan pää suoritti puhumisen. Hallelujah. Hallelujah. And God is looking for a changed attitude. Ja Jumala etsii muuttunutta asennetta. That's what you call repentance. Sitä nimitämme parannukseksi. And when he wrote to the church of Laodicea, he said repent. Ja kun hän kirjoitti Laodikean seurakunnalle, hän sanoi tehkää parannus. What shall we repent of? Mistä meidän pitäisi tehdä parannus? We repent of our lack of seeking God as we should. Me teemme parannuksen siitä, että me emme ole etsineet Jumalaa niin kuin pitäisi. Because we're stopping him from operating his authority in the earth. Sillä me estämme häntä käyttämästä hänen valtaansa. Maan päällä. If Finland loses her freedom, jos Suomi menettää vapautensa, it will be the fault of the church. Niin syy on seurakunnassa. And you are the church. Ja te olette seurakunta. So it's your choice, dear friend. Valinta on teidän. Now, one more thing under this heading. Yksi asia vielä tämän otsikon alla. Will you turn to Psalm 78? Psalmi 78. And verse 41. Jae 41. It's talking about Israel. Tässä puhutaan Israelista. They turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel. He yhä edelleen kiusasivat Jumalaa ja vihoittivat Israelin pyhän, taikka rajoittivat häntä. What does this mean? Mitä tämä tarkoittaa? Tempted God. Kiusasivat Jumalaa. Let me tell you what it means to tempt God. Minäpä kerron, mitä merkitsee kiusata Jumalaa. It's to use scripture promises that have nothing to do with the situation. Se on sitä, että käytetään Raamatun lupauksia, jolla ei ole mitään tekemistä tämän tilanteen kanssa. You use them on your authority, but not heaven's authority. Käytät lupauksia sinun arvovallallasi, mutta et taivaan. The devil even tried it with Jesus. Saatana yritti tätä samaa jopa Jeesuksen kohdalla. Took him on the top of the temple. Vei hänet temppelin huipulle. So there you are, there's the promise. Ja
sanoi, että siinä sitä ollaan, tässä on lupaus. Jump! Hyppää. Jump on the promise. Hyppää lupauksen varaan. There it says. Siellähän on kirjoitettuna. He'll give the angels charge to look after your feet. Hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sun jalkasi. So that you won't hurt your feet on a stone. Niin et satuta jalkaasi kiveen. Yeah, kyllä. He's very wise. Hän on hyvin viisas. If Jesus jumped, he'd have probably landed on his head. Jos Jeesus olisi hypännyt, niin luultavasti olisi pudonnut päälleen. While the angels still looking after his feet. Kun enkelit vielä olisivat pitäneet huolta niistä jaloista. Ah, kyllä, kyllä, kyllä. What's he doing? Mitä hän oikein tekee? He's taking a scripture. Hän ottaa Raamatun jakeen. That doesn't have father's authority for this situation. Jolla ei ole isän antamaa valtuutta tähän tilanteeseen. Come on, Jesus, jump. Tule Jeesus, hyppää. And do you know the Lord had the right answer? Ja Herralla oli oikea vastaus. You shall not tempt the Lord your God. Älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Listen, friends. Kuule, ystävä. You don't put God's healing promise on somebody if God hasn't said so. Sinulla ei oikeutta panna Jumalan parantavaa lupausta jonkun päälle, ellei Herralle sitä antanut. That's tempting God. Sehän on Jumalan kiusaamista. Mm-hmm. So let's be careful what we're doing. Varokaamme mitä me teemme. That was how these people got into trouble. Näin nämä joutuvat vaikeuksiin. They tempted God. He kiusasivat Jumalaa. They wanted to use the promises in the wrong places. Halusivat käyttää lupauksia väärällä kohtaa. Don't do it, friends. Älkää tehkö niin. Wait on the Lord. Odota Herraa. You know what some are doing? Tiedätkö mitä muutamat tekevät? Taking hold of God's promises. Tarttuvat Jumalan lupauksiin. And praying and saying. Ja rukoilevat ja sanovat. God, you have to do this. Jumala, sinun täytyy tehdä näin. Because you've said this. Koska olet sanonut näin. Who do they think they are? Ketä he oikein luulevat olevansa? And then some of them fast and pray. Jotkut jopa paastuvat ja rukoilevat. And they say, I will not eat until you do this. Ja sanoo, minä en syökään ennen kuin teet tämän. Is that fasting? Onko tämä paastoa? That's not fasting. Ei se paastoa ole. That's hunger strike. Se on nälkälakko. That's what it is. Sitähän se on. And I want you to notice something. Ja haluan, että havaitset jotain. Listen, friends. Kuule, ystävä. In the last 30 years, what's happened? Viimeisen 30 vuoden aikana mitä on tapahtunut? There are some big men tramped across the church scene with healing. Seurakunnan näyttämön kautta on kulkenut muutamia huippuhenkilöitä parantajina. And you read their story. Ja voit lukea heidän tarinansa. And nearly all of them did the same thing. Melkein kaikki tekivät saman asian. They fasted and prayed and told God they wouldn't leave the fasting until he did something. He paastosivat ja rukoilivat, sanovat, että Herra, minä en luovu tästä ennen kuin teet jotain. So where are these people today? Missä he tänään ovat? You work it out for yourself. Tutki itse. It's better to fast and wait upon God. On parempi paastota ja odottaa Herraa. Lord, you are God. Herra, sinä olet Jumala. Show us what you want to do. Osoita, mitä tahdot minun tekevän. And wait till he shows you. Ja odota, kunnes hän osoittaa. And then when the word comes from heaven. Ja sitten, kun sana tulee taivaasta. God's faith comes with it. Jumalan usko tulee sen mukana. What is faith? Mitä usko on? Obedience to the revealed mind of God. Se on kuuliaisuutta Jumalan ilmoitetulle tahdolle. Faith never guesses. Ei usko koskaan arvaile. Faith knows what God says. Usko tietää, mitä Jumala sanoo. And in the face of impossibility, obeys. Ja mahdottomuudenkin edessä se tottelee. But many are tempting God. Mutta monet kiusaavat Jumalaa. And he pardons our ignorance, but not for much longer. Hän antaa anteeksi meidän tietämättömyyttämme, mutta ei kovin pitkälle. And they limited the Holy One of Israel. Ja he rajoittivat Israelin pyhää. What's that mean? Mitä se tarkoittaa? The original word means they put a fence around God. Alkuteksti oikeastaan sanoo, että he panivat aidan Jumalan ympärille. Now, if you read the book of Job, jos luet Jobin kirjaa, you'll see that God puts a fence around us. Näet, että Jumala panee aidan meidän ympärillemme. Hallelujah. And that's a fence of protection. Ja se on suojaava aita. It's a fence of ownership. Se on omistajan aita. Kiitos Herralle. But when we start to put fences around God, mutta kun me alamme aidata Jumalaa, se on vaarallista. So that God can't do with you what he wants to do. Niin, että Jumala ei voikaan tehdä sinulle mitä hän tahtoo. And when the whole church does it, ja kun koko seurakunta näin tekee, then we stop God working in our nation. Silloin me estämme Jumalan toimintaa kansassamme. It's like this. Se on näin. I ask my wife, please ring me at 11 o'clock tonight. Minä pyydän vaimoani, soita mulle kello 11 tänä iltana. Well, we are staying together in one house. Me asumme samassa talossa. So at 11 o'clock tonight. Kello 11 tänä iltana. Tring, tring. And the telephone is ringing. Puhelin soi. And I say, veli. Minä sanon, veli. Minun vaimo. She's phoning me on the phone. Hän soittaa minulle nyt. Tring, tring.
Tätä veli. Veli. Isn't this an exciting moment? Eikö tämä ole jännittävä hetki? My wife is phoning me from England. Vaimoni soittaa Englannista. Isn't the telephone a marvelous invention? Eikö puhelin ole loistava keksintä? And he says, well, why don't you pick it up? Hän on, miksi et tartu kuulokkeeseen? Oh, wait a minute, brother. Odotahan, veljeni. Think how marvelous, brother. Ajattele, miten loistavaa. The other side of the wire, minun vaimo, veli. Toista päässä on minun vaimoni. Yeah, until no more tring tring. Kunnes ei enää soittoa kuulu. And I grab it quickly. Ja minä tartun siihen nopeasti. Hello, hello, hello. Silence. Hiljaisuus. The whole thing was there. Kaikki oli siinä. But I limited the power of the telephone system. Mutta minä rajoitin puhelinsysteemin valtaa. Because of my stupidity. Oman tyhmyyteni tähden. I wouldn't pick it up when the call came. En tarttunut siihen silloin, kun kutsu tuli. And when did the call come to you from heaven? Milloin kutsu tuli sinulle taivaasta? You know what it says in Psalm 18? Tiedätkö, mitä psalmissa 18 sanotaan? When you said, seek my face. Kun sinä sanoit, etsikää minun kasvojani. My heart said, your face, Lord, will I seek. Minun sydämeni sanoi, sinun kasvojasi, Herra, minä etsin. But when God said to us, seek my face. Mutta kun Jumala sanoi meille, etsi kasvojani. Where were we, friends? Missä me olimme? Too busy to go to the premier. Oli liian paljon tehtävää mennäksemme rukouskokoukseen. Too busy to pray. Liian paljon tekemistä rukoillaksemme. Yes, I understand. Kyllä, ymmärrän. But let me talk to the businessmen first. Haluan puhua liikemiehille ensiksi. You're too busy to pray for Finland, brother. Veli, sulla on liian paljon kiireitä rukoillaksesi Suomen puolesta. Okay, veli. Hyvä on, veli. We are living at such a time in history. Me elämme sellaista historian aikaa. That unless you pray very soon, brother. Että ellet hyvin pian rukoile. Won't have a business left. Niin sulla ei ole mitään liikettä enää hoidettavana. Hear from God, friend. Kuule tämä sana Herralta. Too busy working in my house. Liian paljon työtä minun omassa talossani. Listen, Christian sister. Kuule, kristitty sisar. If we don't get through with God soon. Jos me emme pian pääse rukouksessa Jumalamme tykö. Then you'll have plenty of time to pray when you're sitting in a prison. Silloin sulla on oleva paljon aikaa, kun istut jossakin vankikopissa. Because you're a Christian. Sen tähden, että olet kristitty. You take the choice, friend. Saat valita. I'm not threatening you. En minä uhkaile teitä. I'm just here to tell you. Minä olen vain kertoakseni teille. That the door is still open for us to use our authority. Että ovi on vielä auki, että voimme käyttää arvovaltaamme. But if we are going to continue tempting and limiting God. Mutta jos me jatkamme kiusaten ja rajoittaen Jumalaa. Who will speak for us then? Kuka sitten enää puhuu meidän puolestamme? Well, let me take you to the fourth thing. Otetaan neljäs kohta. Our authority when it comes to teaching. Meidän arvovaltamme opettamisessa. I don't know how you're going to like this. En tiedä, mitä mahdatte tästä pitää. But I must just take you to the word of God. Mutta minun on vain vietävä teidät sanaan. And leave you to work it out. Ja sinun asiasi on sitten toteuttaa. Let's begin at Matthew 7. Matteuksen 7. alamme. And verse 29. Jae 29. He taught them as one having authority and not as the scribes. Hän opetti heitä niin kuin se, jolla valta on, eikä niin kuin heidän kirjanoppineensa. What was the difference? Mikä oli ero? He had the authority of heaven with him. Hän oli taivaan arvovalta mukanaan. What did the scribes have? Mitä kirjanoppineilla oli? They had principles of knowledge. Heillä oli tiedon periaatteita. Yes, there's a big difference, you know. Siinä on suuri ero. Have you ever read the book of Job? Oletko lukenut Jobin kirjaa? It's a great book. Se on suuri kirja. It's not easy to understand. Ne ei ole helppo kylläkään ymmärtää sitä. Because of the old kind of language that's used. Siinä on sellainen vanhan tapainen kielenkäyttö. But you remember what Satan did, don't you? Muistat, mitä saatana teki? Took away all he had. Otti pois häneltä kaiken. But I noticed he left his wife there. Mutta jätti vaimon. Because she was always nagging at him. Koska se aina nalkutti. So the devil left her there. Niin saatana jätti sen. Anteeksi. I'm glad I don't have a wife like that. Olen iloinen, että minulla ei ole sellainen vaimo. But at least she saved her life. Mutta ainakin se pelasti sen vaimon hengen. Oi voi. Well, then comes Job's three friends. Sitten tulevat Jobin kolme ystävää.
And they were very clever men. Hyvin viisaita miehiä. And they had the knowledge of the ancients. Heillä oli vanhojen tieto. And their head was full of principles. Pää oli täynnä periaatteita. They sat down with Job. Istuvat siellä Jobin seurassa. And they said nothing for 7 days. 7 päivään eivät ensin puhuneet mitään. Kiitos Herralle. What a miracle. Mikä ihme. It's a pity they didn't keep quiet after getting into practice. Vahinko, etteivät jatkaneet sitä hiljaa olemista, kun kerta olivat tottuneet siihen. But after 7 days, they had to speak. Mutta 7 päivän kuluttua heidän oli puhuttava. And here it came. Sitä alkoi tulla. Knowledge. Tietoa. Read it for yourself. Lue itse. Beautiful stuff. Suurenmoista tavaraa. Theories. Teorioita. On hyvä. Marvelous theories. Loistavia teorioita. Divine principles. Jumalallisia periaatteita. They listened to history. Olivat kuunnelleet historiaa. But there was one problem. Mutta yksi ongelma oli. They came with all the right principles to Job. He tulivat kaikki ne hyvine oikeine periaatteine Jobin tykö. But it had nothing to do with Job. Mutta ei ollut mitään tekemistä Jobin kanssa. Oi voi. You know, counselors, you better be careful what you're doing. Sielunhoitajat, varokaa mitä te teette. Because when somebody comes forward seeking Christ in a meeting, joku tulee esiin ja etsii Kristusta kokouksessa. Don't come with all your advice. Älä tule kaikki ne neuvoine siihen. Don't come with all your principles. Kaikki ne periaatteine. You need to come with a word from God. Sinun täytyy tulla mukanasi sana Herralta. And this is the wonderful authority that is with the church. Ja tämä on se suuremmoinen arvalta, mikä on seurakunnalla. But listen, friends. Mutta kuule, ystävä. Jesus taught us to pray. Jeesus opetti meitä rukoilemaan. He said, "Give us for each day our daily." Hän sanoi, anna meille joka päivä meidän jokapäiväinen leipämme. You know what the Englishmen think? Tiedätkö, mitä englantilaiset ajattelevat? They think it means the food on the table. He luulevat, että se tarkoittaa ruokaa, mikä on pöydässä. Voi voi. You don't think that, do you? Et kai sinä niin ajattele. You're not stupid like the Englishmen? Ette kai niin tyhmiä ole kuin englantilaiset. Give us for the day our daily bread. Anna meille joka päivä joka päiväinen leipämme. Listen, you don't have to pray that. Kuule, ei sitä tarvitse rukoilla. You've never had to pray that. Ei sinulla koskaan tarvinnut sitä rukoilla. There's always bread in the shops in Finland. Suomen kaupoissa on leipää aina. Why do you keep praying for it when it's there? Miksi sinä rukoilet sitä, kun sitä on siellä kaupassa? Listen to what the Lord said. Kuule, mitä Herra sanoi. Take no thought what you shall eat, what you shall wear. Älkää murehtiko siitä, mitä te söisitte ja mitä te päällenne pukisitte. My father knows what you need, leave it at that. Isä tietää, mitä te tarvitsette, jättäkää ne hänen varaansa. Give us for the day our daily bread. Ei, anna meille tänä päivänä joka päiväinen leipämme. And the cupboard behind you is full of bread. Ja kaappi selkäsi takana on täynnä leipää. Oi voi. What did he mean? Mitä hän tarkoitti? Well, read the story. Lue kertomus. There is a bread which only comes from heaven every day. On leipä, joka tulee vain taivaasta päivittäin. And when you get the bread for today, ja kun saat tälle päivälle sen leivän, it's good enough for everybody you meet today. Siitä voit taittaa kenet tahansa, jonka kohtaat tänään. And this is where our authority lies. Ja tässä juuri meidän arvovaltamme on. Kiitos Herralle. You come out of your house in the morning. Sä lähdet talostasi aamulla. And you look at your neighbor. Katsot naapuriasi. What's the matter? Mikä on hätänä? My husband's left me. Mieheni on jättänyt minut. So immediately you reach into your cupboard for all your principles. Välittömästi sinä käyt kaapille, jossa on kaikki periaatteet. And out comes all your Bible knowledge. Ja Raamatun tieto alkaa tulla sieltä. And you start firing verses. Ja alat ampua häneen Raamatun jakeita. Until the poor neighbor is nearly dying. Kunnes naapuri parkaa melkein hengiltä. Hallelujah. This isn't what's needed, friends. Ei tällaista tarvita. There's no authority there. Ei siinä mitään arvovaltaa ole. I'll tell you where the authority comes. Minä sanon, missä on se arvovalta. It's when you've been waiting on the Lord inside. Kun olet siellä asunnossasi odottanut Herraa. And he's been putting bread in your empty hands. Ja hän on laskenut leipää tyhjiin käsiisi. And you say, well, Lord, this is marvelous. Hän sanoo, Herra, tämä on suuremmoista. But why are you giving me this for today? Mutta miksi tälle päivälle tällaista annat? You will see. Saat nähdä. And out of the door you come. Menet ovesta ulos. And here's the poor neighbor. Ja siellä on se naapuriparka. My husband's left me. Mieheni on jättänyt minut. He said, oh, hallelujah. Hän sanoo, hallelujah. The Lord give me the answer. Herra antoi mulle vastauksen. Here, sister. Tässä, sisar. And God meets them. Ja Jumala kohtaa häntä. And you speak with authority, not like the scribes. Ja silloin sinä puhut arvovallalla, etkä niin kuin kirjanoppineet.
The Lord Jesus was like that. Herra Jeesus oli tällainen. He never went around just with a lot of principles. Hän ei kulkenut ympäriinsä periaatteiden kanssa. He came with bread for the people. Vaan hän oli leipää kansalle. In fact, he said, "I am the living bread." Hän sanoi, minä olen elävä leipä. Didn't he? Eikö niin? But the scribes were not living bread. Mutta fariseukset eivät olleet, kirjanoppineet eivät olleet elävää leipää. They come with all the dead commentaries. Heillä oli vain niitä kuolleita kommentaareja. Anteeksi. But Jesus came with a living bread. Mutta Jeesus tuli elävänä leipänä. And he brought that living bread to those who needed him. Ja hän toi elävää leipää niille, jotka häntä tarvitsivat. Look at Luke chapter 4. Luukkaan 4. And verse 32. Jae 32. And they were astonished at his doctrine. Ja he olivat hämmästyksissään hänen opetuksistansa. But his word was with power. Sillä hänen puheessansa oli voima. And in the synagogue was a man who had an unclean devil. Ja synagogassa oli mies, jossa oli saastainen riivaajan henki. And one word from the Lord and out it went. Yksi sana Herralta ja se lähti. Why? Miksi? Because he had a word with authority. Koska hän oli sana, jossa oli valta. And as the Father sent me, that's the way I'm sending you. Niin kuin Isä lähetti minut, niin minäkin lähetän teidät. Näyttää siltä, että me olemme niin tyhmiä. Take for instance somebody with an epileptic spirit. Otappa joku, jossa on tuommoinen epileptinen henki. It's not easy to free such people. Ei ole helppoa vapauttaa sellaisia. The epileptic spirit goes very deep. Epileptinen henki vaikuttaa hyvin syvällä. And it's a very strong spirit. Ja se on hyvin voimakas henki. You remember what the Lord said to his disciples? Muistat, mitä Herra sanoi opetuslapsilleen? This kind doesn't go except with prayer and fasting. Tätä lajia ei saa ulos muuta kuin rukouksella ja paastolla. Hallelujah. Now we have our secret formula. Nyt meillä on tässä salainen kaava. Here's a poor epileptic. Tuossa on epileptinen henkilö. We must deliver him. Meidän täytyy vapauttaa hänet. Are you ready, elders? Oletteko vanhimmat valmiina? Tomorrow we have fasting and prayer. Huomenna paastotaan ja rukoillaan. Okay, pastor. Hyvä on, pastori. So they have a day of fasting and prayer. Heillä on päivä rukousta ja paastoa. And they pray all day and they fast all day. He rukoilevat ja paastovat koko päivän. Heaven says nothing. Taivas ei puhu mitään. Doesn't matter, we fasted and prayed. Ei sillä väliä, me olemme nyt paastuneet ja rukoilleet. Now we have the secret weapon. Nyt meillä on salainen ase. We fasted and prayed. Me olemme paastuneet ja rukoilleet. So here we go tomorrow. Me lähdemme sitten huomenna. We get the old epileptic. Me otamme sen epileptikon. And epileptic spirit out in Jesus' name. Ulos Jeesuksen nimessä. And it doesn't go. Ei se lähde mihinkään. Mocks us. Se pilkkaa meitä. That happens. Näinhän käy. What went wrong? Mikä meni vikaan? Well, God doesn't deal with magic, friend. Ei Jumala käytä mitään taikaa. You don't have better fasting and prayer. Now you've got it. Hiukalette nyt paastoa ja rukousta ja tässä se voima sitten on. What's the fasting and prayer for? Miksi se paasto ja rukous? The fasting and prayer is to get through to God. Paasto ja rukous sitä varten, että pääset Jumalan yhteyteen. And to hold on to God. Ja riiput hänestä. Until he says right. Kunnes hän sanoo, että hyvä on. Now you can go and cast it out. Nyt voit mennä ja ajaa sen ulos. The fasting and prayer was meant for that way, not this way. Paasto ja rukous on tarkoitettu siihen suuntaan, ei tähän suuntaan. And when the authority comes from heaven. Ja kun arvovalta annetaan taivaasta. Then you just go very quietly. Silloin menet rauhallisesti. Unclean spirit. Saastainen henki. Go in Jesus name. Lähde Jeesuksen nimessä. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. And the thing knows it's in Jesus' name. Ja se tietää, että nyt tuli käsky Jeesuksen nimessä. Because it came from Jesus in the first place. Koska se tuli ennen kaikkea Jeesukselta se käsky. Ja se on pois. Without shouting and jumping and carrying on like ilman meidän huutoamme ja hyppimistämme. Kyllä, kyllä. Ymmärrätkö, ystävät? This is the authority of the church. Tämä on seurakunnan arvovaltaa. Well, we've got 2 minutes. Let's use it. Pari minuuttia, käytetään se vielä. And see if we can just finish this part of the subject here. Katsotaan, pääsemmekö tämän aiheen läpi tässä. This authority that is given. Tämä arvovalta, joka on annettu. As far as our teaching is concerned. Mikä koskee meidän opetustamme. 2 Corinthians 10. Toisen korintolaiskirjeen 10. And verse 8. Sieltä 8. jae. It is not given for destructive purposes. Tätä ei ole annettu tuhoisia tarkoituksia varten. The apostle says, though I should boast somewhat more of our authority which the Lord has given us for edification and not for your destruction, I shouldn't be ashamed. Apostoli sanoi, että vaikka minä jonkun verran enemmänkin kerskaisin siitä vallastamme, jonka Herra on antanut teitä rakentaaksemme, eikä kukistaaksemme, en ole häpeään joutuva. I thank God for that verse. Minä kiitän Jumalaa tästä jakeesta. The Lord doesn't give authority to destroy each other. Herra ei anna meille arvovaltaa kukistaaksemme toisiamme. Mm-hmm.
Did you ever pray against another church? Oletko koskaan rukoillut jotakin toista seurakuntaa vastaan? Well, you didn't get authority, did you? Et saanut siihen arvovaltaa vai mitä? Because the Lord doesn't give authority to destroy another church. Sillä Herra ei suinkaan anna valtaa tuhota toista seurakuntaa. Lord, the doctrine's all wrong. Herra, heidän oppinsa on ihan väärä. Hallelujah. So is yours. Niin on sinunkin. You say, brother, we have the perfect church. Sanot, veli, meillä on täydellinen seurakunta. Well, I'll come and join it, and that'll be the end of your perfection. Minä tulen ja liityn teihin, ja siihen se täydellisyys loppui. Kyllä. Kyllä. It's not a destructive authority, friend. Katsokaa, tämä ei ole tuhoisaa arvovaltaa. The sword of the spirit is not for use on one another. Hengen miekka ei käytetä toinen toistamme vastaan. The sword of the spirit, the word, the flaming word of God. Tämä hengen miekka, leimaava Jumalan miekka. It's not for use on one another. Ei sitä käytä toinen toistamme vastaan. It's for use against the enemy of the sitä käytetään seurakunnan vihollista vastaan. The enemy of your neighbor. Ja sinun lähimmäisesi vihollista vastaan. Hallelujah. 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 Mm. Kyllä. Last verse for this morning. Viimeinen jae tälle aamulle. Titus 2 verse 15. Tiituksen 2, 15. It's not an authority which is fearful. Tämä ei ole arvovaltaa, joka on pelottavaa. Let's read it to them there. Titus 2:15. Puhu tätä ja kehoita ja nuhtele kaikella käskyvallalla, älköön kukaan sinua halveksiko. Let no one despise you. That was... These things speak and rebuke with all authority. Nuhtele, puhu kaikella arvovallalla. Don't let anybody despise you. Älköön kukaan sinua halveksiko. That doesn't mean... Se ei merkitse. Now, brother, I have a word for you. Nyt veli, minulla on sana sinulle. And you better not despise. Ja palasta, et halveksi minua. It's not that, is it? Ei se tätä ole. It's to bring it in such a way that people don't despise. Vaan se merkitsee, että sen tuomme niin esiin, että ihmiset eivät halveksi. Mm-hmm. There's one thing to say, no. On yksi asia sanoa ei. It's different to say no. Ja toinen asia on sanoa ei. Kyllä. Big difference. Suuri ero. And this authority that God has given in the church. Ja tämä arvovalta, jonka Jumala on antanut seurakunnalle. Let's not be afraid to use it. Älkäämme pelätkö käyttää sitä. But it's never for destruction. Mutta sen käyttö ei koskaan ole tuhoisaa. It's always for building up. Sen tarkoitus on aina rakentaa. And I want to say this just to the preachers as I close. Ja haluan sanoa tämän erikoisesti saarnaajille, kun päätän. Whatever preachers we have in the meeting. Mitä tahansa julistajia meillä tässä kokouksessa on. If we fear the faces of men. Jos me pelkäämme ihmisten kasvoja, it's because we've lost our fear of the Lord. Se johtuu siitä, että olemme kadottaneet Herran pelon. And it's not for us to fear the faces of men. Meidän asiamme ei ole pelätä ihmisten kasvoja. God told Ezekiel and Jeremiah. Ja Jumala sanoi Hesekielille ja Jeremialle. I'm sending you with a word. Minä lähetän teidät sanan kanssa. And it was a word for their salvation. Please. Ja se on sana näiden kuulijoiden pelastukseksi. Because they refused it, it became under condemnation. Mutta koska he sen hylkäsivät, siitä tuli tuomion sana. But he said to both these prophets, mutta molemmille profeetoille hän sanoi, if you fear their faces, jos sinä pelkäät heidän kasvojaan, I will smash your face in front of them. Niin minä isken sinun kasvosi heidän edessään. And this authority which belongs to the church of God, ja tämä arvalta, mikä kuuluu Jumalan seurakunnalle, it's not to fear any man. Sen asia ei ole pelätä ketään ihmistä. It is to save men. Mutta sen tarkoitus on pelastaa ihmisiä. Hallelujah.